Huomenta. Eilen en kuvannut klippejä, mutta tänään on maanantai. Eilen oli ihan vaan varusteiden shoppailua ja koulutusvälineiden ostamista paikallisista liikkeistä. Ja semmoista. Käytiin lauantai-iltana myös syömässä. Sitten muutaman porukan kanssa. Eilen kanssa tavattiin sitten muutama tulkki ja henkilö, ketkä auttaa meitä tässä. Ja tänään olisi ensimmäinen koulutuspäivä. Pitäisi laittaa vaatteita päälle ja kohta lähtee. Mä ajattelin, että mä kuvaan nyt äkkiä tällaisen klipin tästä, kun eilen jäi kuvaamatta. Ihan ok fiilis. Eleillä meinas alkaa vähän jännittää, että miten osaa kouluttaa ja kouluttaako oikein ja tällaiset, että näin. Mut varmaan ihan hyvin menee. Eka koulutuspäivä takana. Meidän koulutus meni vähän lennosta uusiksi, kun meillä ei ollut mitään ennakkotietoa siitä, että millaista porukkaa me koulutetaan, niin me oltiin sitten lähdetty rakentaa koulutusta silleen all the basics ja siellä olikin sitten henkilöitä, jotka oli ihan professional ja se oli vähän silleen ja saatiin kanssa tietää, että meillä on joka päivä erilainen koulutettava porukka, että me ei voida pitää mitään niinku kurssia, mikä vähän voi ehkä karsia sitten opetettavia asioita, mutta nyt me rakennetaan meidän koulutusta vähän uudestaan tänään. Ja sitten tänään, kun me oltiin koulut taas, niin sitten käytiin kahvilla, niin on sydäntä särkeä aina noin niinku kulkukissat. Siellä oli kissanpentuja ja sitten niiden kissapentujen isä ja äitikissa. Ja sitten mä silitin niitä ja sitten se yksi kissa halusi tulla mun taskuun. Niin mä ostin sitten tänään kissaruokaa. Ja jos siellä huomisessa paikassa, mihin me mennään kouluttaa, niin on kissoja, niin aion antaa niille vähän ruokaa. Koska mä rakastan kissoja. Ja sit mä ostin kans patchei. Et silleen on niinku aika jees fiilis vieläkin, mut sit tavallaan niinku tää sosiaalisuus on vähän rasittavaa. Et kun on koko ajan ihmisten kanssa tekemisissä ja puhuu vieraalla kielellä ja on vähän epävarma ihminen ja sellaista, niin se tuo tiettyjä haasteita, mutta kyllä niinku koulutettavat on suhtautunut tosi hyvin. Ja sit autokanta on aika vanhaa ja tiet on ihan sikahuonossa kunnossa siihen nähden, että suomalaiset välittää, jos ties on yksi kuoppa. Niin tulisivat tänne Ukrainaan hetkeksi ajaa, niin tietäisivät, että mikä on huono kuntoinen tie. Motivation, it's like I think that you're probably more than ours because that's 1,000 kilometers between us at least, and you should handle the language barrier. Yeah. Of course, then all our it's different culture and all the problem in our army. So yeah, but you still coming and helping. That's very nice. Yeah. All of the tasks of the
really talking. I'm the same as you are. What the hell you know? Yeah. You know, like You're regular this, on me. Yes, Yeah. you're the same as Yeah. you saw what I am, and maybe he saw in a movie or a Maybe I could talk a little bit about that too. Yeah. About the mindset Yes. for a soldier and how the information should spread, because we all need each other. If everybody knows all the safety things, it's more secure. Then we all stay alive. Yeah, and well, I got another idea. Maybe it will be useful to show how to build a minefield near a position. Yeah. The principles where it should be. For example, front side of trenches, Yeah. or left side, right side, etc. Yeah. How to build the system of defender system. Yeah. Of, for example, platoon of company, squad. Combine engineering, investigation, and mining. Yeah. Maybe that would be useful as well. Yeah, Because if they will go, for example, on the front line, usually they will be at the position of another unit. Yeah. Hello, little cow. Hi. Hi. Meh. Meh. Oh, it comes close. Hi. Oi, oi. Toinen koulutuspäivä taputeltu. Fiilis on aika vaihteleva. Eilen tosiaan, mä en muista mitä mä kerroin eilisestä. Eilen sitten koulutuksen jälkeen oli vähän ehkä pettynyt fiilis. Nyt me tosiaan muutettiin meidän koulutusta ja tämän päivän koulutus meni niin hyvin. Oli kans jännä, että kun me mentiin sinne paikalle, missä touhuttiin, niin ajettiin sellaista pientä tietä, missä Suomessa saisi ajaa ehkä 50-60. Niin ajettiin sitten jotain 120, 130. Se oli aika hurjaa. Ja sitten ajettiin ihan kovien miinotusten läpi, mikä oli kans aika erikoinen tunne. En oikein. Vähän silleen väsynyt fiilis. Tunteet heitellyt kyllä laidasta laitaa. Oon ihan tyytyväinen siihen, miten itse koulutin. Ja olivat tyytyväisiä myös porukka, että toivovat, että toivoivat, että menisimme huomenna uudestaan ja ollaan nyt sitten menossa huomenna uudestaan sinne. Pitää sitten vähän jalostuneempaa koulutusta ja joo, oon ihan tyytyväinen kyllä tähän päivään. Aika väsynyt fiilis nyt on tässä kohtaa, mutta katsotaan mitä huomenna on. No niin, meillä oli silleen, että tosiaan eilen koulutettiin vielä henkilöitä ja sitten kesken koulutuspäivän saatiin tieto, että heillä muuttui käsky, joten meillä keskeytettiin sitten koulutukset tältä viikolta ja ei saatu korvaavia käskyjä. Mutta me päätettiin nyt sitten, kun me ei saatu enää korvaavaa koulutusta huomiselle tai tälle päivällekään, niin me ollaan lähdössä nyt sitten yöjunalla Kiovaan. Mutta ollaan tosiaan lähdössä yöjunalla Kiovaan. Ja on ollut ihan mielenkiintoinen reissu tähän asti. Ollaan törmätty
tietöihin, jota ei ole merkattu. On tullut kaikenlaisia yllätyksiä vastaan. Ollut aika silmiä avaava kokemus kyllä tähän asti. Enpä tiedä mitä muuta. Käytiin tänään Rivnessä vähän katselemassa semmoista pikkukaupungin meininkiä ja oli ihan mielenkiintoinen paikka ja hyvä fiilis. Mutta pitää katsoa mitä tuolta Kiovasta nyt sit löytyy ja toivottavasti tää tilanne ei tästä ole nyt siis eskaloitumassa, kun tuolla tosiaan lentelee noin hävittäjät taustalla. Että katsotaan miten meidän käy. Tämmönen makuvaunu täällä Lutsk-Kiova yöjunassa. Tää on niinku ekaluokka. Tää on jotenkin ihan sika outoa. Mut tää on aika siistiä. Me saatiin 2 tyynyä molemmat ja sitten on käsipyyhkeitä ja ilmeisesti joku pussilakana tai joku vaihtolakana tai joku. Niin, nuohutpeitto. Mut this looks pretty neat. Hei, tuolla on ylhäällä makupussit. Tai jotain. Tai jotkut tommoset, että jos tulee tosi kylmä, niin noi on varmaan sit ne, mitkä menee tonne lakanaan sisään. Niin voi laittaa suoraan. Mutta tää maksaa meiltä molemmilta yhteensä 40, eli 20 per lärvi. Ihan kiva. Meillä on tällainen tosi hyvä meininki täällä. Messut löytyy ja Neuvostoliitto, eväätkin. Makkaraa, juusto, voileivät. joo, Yöjunaan. yöjunaan iltapalat kokista ja mulla on sitten teetä ja me ollaan tilattu kahvia ja teetä tän junamatkan ajalle ja sitten koitetaan jossain vaiheessa varmaan selvittää, että onko täällä joku ravintolavaunu ihan, koska olisi mielenkiintoista nähdä. En tiedä, näkyykö tää mun lärvi täällä? Hienoa. Ihan hyvä fiilis. 6/5. Nyt menee jo pimeäksi. Ja. Nyt menee jo pimeäksi. Niin kuin punakatuvalla. Onko siinä hyvä olla? Siinä on lämmin. Kielenkin sanoo. Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. En mä tee sulle mitään pahaa. Mä vaan vähän kuvaan sua. Sun on vähän hassu asuinpaikka, kun sä asut tämmöisessä sotamuseossa. Onko siellä saalis? As a temporary measure by Khmelnytsky. However, in Moscow, a different thing prevailed. There, the Ukrainian land was considered their own as early Me herättiin siihen, että nyt tuli ensimmäinen ilmahälytys koko tämän reissun aikana. Vähän niin kuin me tuossa ennen nukkumaan menoa ajateltiinkin, että nyt varmaan tulee sitten se ilmahälytys. Me katsottiin karttaa, niin sinne alkoi tulla huolestuttavia merkkejä jo aikaisemmin. Ja varmaan kuulette, niin täällä on ihan aktiivinen ilmahälytys. Meillä hälytti puhelimet, kun meillä on se sovellus, mikä hälyttää ilmahälytyksestä.
Että sellaista. It's a bit different to navigate in Kharkiv when both of our GPS were showing the same location, but like some kilometers away from where we were actually Oh. at the time. And on the city lights were off. We at least knew where we were because we were in one of these squares. We used to locate ourselves on the map. But otherwise it might have been a bit difficult. There was heavy fighting in the Irpin center, and the closer we get, the more there's damage. This whole big building here. There's work start also this one, they have covered this lower part completely now. Неділю дні додаткових знижок в метро. Особливо вигідні пропозиції з 16 по 19 листопада. Не пропустіть суперзнижки в метро. Деталі на Metro.ua. Здоров'я дитини – майбутнє країни. Прийом із лабораторіями МедЛаб. Понад 1500 доступних досліджень. Oikein tää tassu täällä. Niin.
kuunneltiin siis tuolla FM-lähettimellä radiota, tai siis kuunneltiin musiikkia Spotifysta ja tultiin tänne Puolan puolelle, aika pitkälle tänne Puolan puolelle. Mä en tiedä missä päin me nyt ollaan virallisesti. 100 kilsaa Varsovasta. Niin täältä hijackas meidän FM-lähettimen taajuuden tämmönen polski sinfonia, ilmeisesti joku tällainen kanava. Klassinen radio. Meidän FM-lähettimen voimakkuus tai se lähetysteho ei riitä estämään tätä ihanaa sinfoniaa. Että joo.